morning blue. By me and you, and I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Hello! Ja tervetuloa uudelle videolle pitkästä aikaa. Mä ajattelin tehdä tämmöttiä höpettelyvideo, missä mä kerron, että mitä mulle kuuluu ja niin edespäin. Aloitetaan ihan siitä, että mitä mulle kuuluu. Siis mulle tällä hetkellä kuuluu hyvää. Oli just tossa lyhyt elokuva Kaislan kuvaukset. Siellä oli tosi hauskaa. Haluan vielä kiittää tässä kaikkia, ketkä oli kuvauksissa mukana. Teitti niistä ikimuistoiset kuvaukset. Sitten myös vähän ehkä sellaisia surullisia tai surullisia, semmoisia niin kuin ehkä ei niin iloisia uutisia. Olette varmaan ehkä huomanneet, niin tyttöystävä Q&A on poistunut minun kanavaltani. Ja siihen on syy, koska olemme eronneet Auroran kanssa, mutta sitä en lähde avaamaan enempää. Tosiaan mainitsin Kaislasta, lyhyt elokuva Kaislasta. Oltiin just viikonloppuna, nyt on tiistai, niin lauantai ja sunnuntai oltiin kuvaamassa Hämeenlinnassa lyhyt elokuva Kaislaa. Voin sanoa, että siis se porukka, me ei oltu koskaan kukaan oikein tavannut meistä sillä porukalla, mutta se niinku ilmapiiri ja kaikki, niinku, kaikilla oli hauskaa, kaikki nauro niinku viihty. Se oli niinku oikeasti tosi mahtava kokemus. Mä haluan vielä niinku sydämestäni kiittää kaikkia, ketkä oli mukana. Ja me onneksi nähdään marraskuussa enskaripileissä vielä. Eli tosiaan lyhyt elokuva Kaisla julkaistaan 14.11. kello 19 mun YouTube-kanavalle. Tämä 4 kuukauden prokki saa silloin päätöksen. Mä haluan nyt jo kiittää sponsoreita, näyttelijöitä ja kaikkea. Sieltä itse asiassa mä teen siltä enskaripäivältä My Dayn. Näette sitten enemmän lisää, että missä me vietetään niitä ja mitä siellä tapahtuu ja mitä siellä on. Sitten mä haluan vielä puhua vähän tulevaisuudesta tähän videolle. Kanavan ja mun tulevaisuudesta. Lähdetään vaikka aloittaa siitä mun tulevaisuus. Mun tulevaisuudessa on tapahtumassa aika isoja asioita siinä puoleen. Mä oon aloittamassa yhteistyön yhden tuottajaohjaajan ja kuvaajan kanssa. Ja meidän brokkiksiin kuuluu ainakin 2 elokuvaa. Mä en osaa sanoa, onko ne lyhyitä elokuvia, vaan onko ne sellaisia pitkiä elokuvia. Sitten 1 sarja, mikä näillä näkömin tulee mun kanavalle. Sitten 1 dokumentti, mikä tulee myös mun kanavalle. Sitten olemme myös yhtä mainosvideoa tekemässä yhdelle. No se liittyy vähän näihin tähän just jopa enskareihin, että tämän kanssa tehdään yhteistyötä sen verran, että tulee niille tehdä niille mainosvideo. Ja sitten on myös tulossa musavideo. Musavideolle pääsen apulaisohjaajaksi. Tämä hieno yhteistyö alkaa 17.10. Lähinnä se on pelkkää suunnittelua ja tällaista. Mutta olisi siistiä myös tänne mun kanavan kohdalle. Puhutaan siitä mun kanavasta nyt. Mun kanavan tulevaisuus. Nyt vielä tulee noin 5-6 viikkoa ihmisen tarinoita joka perjantai. Ja mä yritän saada tehtyä teille ainakin
kerran viikossa yhden videon tiistaisin. Viime viikolla ei tullut, mutta se johtui siitä, koska mulla oli sillä viikolla lyhyt elokuva Kaislan järjestelyä ja tosi paljon. Niin, mä en ehtinyt teille tekemään minkäänlaista. Mulla on vähän myös ollut idikset tässä viime aikoina lopussa. Niin mä haluaisin, että sinä just kuka olet siellä, niin ehdota videota, mitä tehdään. Ehdota sitä, please. Pistä tonne alas, että minkälaisia videoita sä haluat mun näkemään. Mulla on joulun lähellä tulossa pari mielenkiintoista videota, mutta mulla on ihan avoinna nyt tästä eteenpäin, mitä mä teen. Joten pistä mulle joko tuolla kommentteissa tai Instagramissa tai Snapissa ehdotuksia, mitä mä teen. Meillä on tosi paljon toivottu 24H-haasteita, mutta tällä hetkellä syksy lähenee, esimerkiksi ulkona ei hirveästi pysty tekemään mitään. Ja muutenkin aikataulullisesti, esim. Minä ja Andrea ollaan tosi kiireisiä, ja mä en tiedä, että milloin me pystytään tekemään esimerkiksi 24H-käsirautahaaste. Ja selviää piakoin. Sitten kun ihmisen tarina on ohi, niin mä koitan pyrkiä tekemään 2 kertaa viikossa videota. Ja mä palaan siihen keskiviikko-lauantai-rytmiin, koska silloin lähtee. Silloin lähtee, pikkujoulukausi aukenee ja kaikki hauska rupeaa tapahtumaan. Mut joo, en mä tiedä. Tässä oli vähän mun fiiliksiä. Teitä on tullut tosi paljon lisää. Siis siitä lähtien, kun mä julkaisin ensimmäisen ihmisen tarinan, niin on tullut lähestulkoon 100 tilaajaa. Kiitos tosi paljon siitä, että olette tilannut. Tilatkaa, ketkä ette vielä tilaa, niin tilatkaa nyt heti mun kanava. Tykätkää, kommentoikaa, pistäkää ilmoitukset päälle, niin saatte saman tien tiedon, milloin näitä videoita tulee. Mut kiitos tosiaan, kun katsoit tämän ehkä vähän epäselvän ja... No joo, mut joo. Epäselvän ja... epäselkoisen videon. Nähdään ensi videossa. Se olisi moro.